No niin, F-Securen Q4 tulos ulkona, yksi meidän ehdottomia suosikkiyhtiöitä teknologiasektorilla ja jälleen vahva suoritus yhtiöltä, eli yritystietoturvassa niin vähän nihkeä neljännes, mutta me tiedettiin, että nuo markkinoillasuhteet on vaikeat pandemian seurauksena, mutta kuluttajatietoturvassa erinomainen neljännes, 11% liikevaihdon kasvu sinne. En muista itse asiassa milloin F-Securen kuluttajabisnes on ollut näin hyvässä vedossa kuin nyt niin kuin Q4:llä. Käyttökate jäi vähän meidän odotuksista, mutta edelleenkin käyttökate kasvoi vertailukauteen ja siinä mielessä ihan terveellä hyvällä tasolla on yhtiön kannattavuus. Ja meille mikä on tärkeää aina on totta kai tuo rahavirta, äärimmäisen hyvä, lähes 20 miljoonaa euron rahavirta Q4:llä ja F-Secure on taas jo nettovelaton yhtiö ja siinä mielessä hyvässä tuloskunnossa. Ohjaus tälle vuodelle on meidän odotuksiin nähden riittävä, eli yksinumeroista liikevaihdon kasvu tuonne yritystietoturvaan ennakoidaan, meillä on 6% kasvuodotus. Mutta kuluttajatietoturvaan yhtiö ohjaa kasvavan, kasvu on siellä 5-6% tuntumassa nyt sitten tämän ohjauksen perusteella ja meille on odotuksena ollut, että se liikevaihto polkisi aika lailla paikoillaan tänä vuonna. Käyttökate on sitten siellä samalla tasolla kuin viime vuonnakin, eli noin 36 miljoonan euron tuntumassa. Mun mielestä kun F-Secure menee hyvin eteenpäin, me tiedetään, että pandemia jarruttaa nyt tätä yritystietoturvan kasvua vielä jonkun aikaa, mutta sitten tämä kasvu piristyy ja tämä kuluttajatietoturvan neljännes on ja guidance tälle vuodelle on äärimmäisen rohkaiseva ja osoittaa, että se business kans voi hyvin ja kasvaa. Meidän mielestä osake kyllä pitäisi mennä ylös näillä kommenteilla markkinasta ja tällä tuloksella.